Tänään mulla olisi tarkoitus käydä tuossa Inarilla pilkillä ja mulla on ollut tämmönen aika hidas aamu, kello alkaa olla 11, mä oon vähän ootellut, että lämpötilat vähän nousis. Yhden aikana on ollut semmonen yli 20 pakkasta ja kello lähenee puolta päivää ja lämpötila 10 asteen pinnassa. Eilen illalla jo kattelin kamoja vähän valmiiksi ja nyt pitäisi olla kaikki valmiina. Mä otan tommosen pienen siirtymäautolla tonne joen varteen ja Ivalojokea pitkin sitten kelkalla päästele tonne Joensuuselälle Inarille pilkille ja otan tämmösen pienen haasteen itselle, mä otan ihan uuden kalapaikan ja koitan löytää tosta Joensuuselältä ahvenet ja sen lisäksi mulla on nuo Norolanin liukupilkit testissä, niin testataan, että kuinka nopeasti me voidaan saada kalaa niille uudesta paikasta Inarijärvestä. Ja kohdekalana mulla on ahven. Ahvenen pilkinnästä kuuluu hyviä tuloksia tuosta liukupilkin käytöstä, niin lähdetään testaamaan, että toimisiko ne täällä Inarillakin. Lämpimästi tervetuloa matkaan ja lähdetään katsomaan, minkälainen päivä tulee. Nyt on kamat kyytissä ja käydään hakemassa itessä vielä pienempi kairamatkaa. Uskollisella pajerolla joen varteen ja siitä kelkan kyytiin. On se komia, kun on tämmöset kelit, että voi jo auringonlasit laittaa päähän. Pari kuukautta sitten kaamoksessa, niin osannut edes haaveilla tämmöisestä. Vähän juomista matkaa ja pari mustekalaa kävin ostamassa, niin saa sidottua nuo kamat tonne kelkan kyytiin, niin ei tarvii rekiä ottaa perään. No niin, joelle päästy ja ruvetaan purkamaan lastia. Mä en tiedä, että ihan kelekan tähän. Tämmönen kompleksi meiltä löytyy. 8 hengen reki ja kelekka eestä. Nasta telalla vielä, niin pitäisi järjekin päästä. Reki jää kyllä tällä kertaa tänne. On se pakkasen puolella ollut, pikkuhiljaa se lämpenee tosta. Syy miksi valitsin tuon 5 metrin veen tuosta karikon vierestä, niin mä oon tosi samantyyppisiltä paikalta saanut hyvin kaloja Inarilta aiemmin, niin sillä perusteella tonne suuntasin. Tuo voisi olla ihan hauska laji. Komean näköistä on ainakin. Eilen kävin verkoilla. Joku laskeutuu lentokoneella tonne Inarijärven jäälle. Katsotaan selvisikö luotain tosta höykkyytyksestä. Tämä on tosiaan pilkkiluota, eli tämä luotaa suoraan alaspäin. Ja sitten mulla on tämmönen poiju tässä, että se ei mene ihan niin syvälle kuin tuo johto antaisi myötä, niin se pysyy tuossa jääkannen alla justiinsa. 3,4 metriä näyttäisi olevan vettä tässä. Lähdetään testaamaan, saataisiko meidän kaloja liikenteeseen. Mulla on semmonen taktiikka itsellä aina, että mä alkuun pistän mahdollisimman ison houkutuslätkän tonne, että se ajettaisi siellä huomiota ja sais kalat kiinnostua. Ja sitten jos ei näy liikettä, niin sitten pienentää, mutta lähdetään tällä testaamaan. Mä nyt laitoin oranssin morria siihen tommosen oranssin tekomadon. Katsotaan miten tällä käy. Tuosta näkyy paremmin tuo lätkä ja sitten kun se menee tonne veteen, niin alkaa tämä pilikki sitten väläkkymään. Tässä näkyy nyt tuo luotaamen grafiikka, niin mä käyn läpi, että mitä se käytännössä siellä näkyy. Niin alimmainen viiva, mikä tässä näkyy tuossa, niin siinä on pohja. Sitten mulla on pilkki tuossa väliveessä. Sitä kun mä lasken näin, niin se lähtee laskeutuu. Sitten kun mä nostaa sen, niin se nousee tonne ylöspäin.
nyt jos sinne tulee lisää viivoja. Tuossa on jotakin häiriöviivoja näyttäisi olla. Nyt tuli tässä kala tänne pohjaan. Elikkä tuo viiva tuolla on kala. Pohjasta lähti pikkusen nousee ylöspäin. Nyt sinne tuli lisää kaloja. Sillä jotakin elämää. Ne ei näyttäisi ihan älyttömän isoja olevan, mutta jotakin settää. Ottaako kiinni? Nyt se on tuossa morrin kohdalla tuo kala. Ihan kiva kala se tuli. Se on just nippa-nappa, että onko otettava kokonaan. Kyllä minä taidan tämä ottaa ruoaksi. Ja tosiaan unohtui se vielä sanoa, niin tämä viiva täällä ylhäällä, niin se on sitten pinta. Eli alhaalla pohja, ylhäällä pinta, nuo keltaiset, ja keskellä on tuossa tuo pilikki, ja sitten sinne tulee lisää viivoja, niin ne on sitten kala. Ja minun kellon mukaan semmonen tunti 10 minuuttia meni, niin saatiin kalaa ylös. Sieltähän lähti nousee seuraava kala. Nyt on tuossa pilikin kohdalla. Eikö rappa? Hylkäs. Testataanpa liukupilikkiä, että miten meille sen kanssa käy. Tosiaan tämmönen on liukupilikki. Mulla on sitten morri tuolla taas päätössä, mutta käytännössä tässä ei tarvii muita solmuja kuin tuo morrin solmu, ja sitä pystyy liuuttaa tuosta silikonista vetämällä. Se on tuossa silikonilla kiinni, ja nyt jos mä haluaisin vaihtaa lätkän väriä, niin mä voi ottaa sen näistä silikoneista irti ja vaihtaa siihen toisen värisen lätkän. Mä luotan tähän mustaan, se on ollut ihan hyvä väri täällä, niin testataan nyt tällä mustalla ensin. Mä nyt vähän pidensin siiman päätä, niin pätkää tonne morriin, niin se voi, jos on arka kala, niin se ei niin säikähä sitten. Testataan miten meille tämän kanssa käy. Meni vähän syvemmälle tonne pohjaan ja heti sieltä lähti joku nousee vastaan. Pysäyty siihen. Ai että karkasi. Jaa, se oli astetta pienempi. Mä annoin vastaisku ja ajattelin, että se karkas, mutta se olikin vähän pienempi kaveri. Päästetään tämä takaisin. Mutta tämä on niinku liukupilkissä hyvä puoli, että sitä voi vähän varjoja enemmän, että kuin syvältä sitä pyytää. Että jos on hyvällä syönnillä kala, niin laittaa melkein tonne morriin kiinni, niin pääsee nopeasti takaisin pohjaan. Heikommalla syönnillä sitten voi antaa enemmän tilaa tuolle morrille. Tätä yhdistelmää on tosiaan kilpapilkkiät käyttäneet jo, mutta pikkuhiljaa sekin alkaa nostaa sitten isommankin yleisön silmissä sitten profiilia. Tämmönenkin pilkki on olemassa. Mä voisin nopean pienen esittelyn tähän itsestäni ja miten mä oon päätynyt tänne Norolanin kanssa tekemään videoita. Olen Jukkis, yrittäjä, perheen isä Lapista. Intohimona on ollut pienestä pitäen kalastus, tullut kierrettyä ympäri maapalloa kalastuksen parissa. Pohjoismaita on tullut kierrettyä useampaan kertaan, sen lisäksi Uutta-Seelantia, Venäjää, Islantia ja lopulta päätynyt siihen ratkaisuun, että muutettiin perheen kanssa Lappiin Ivaloon asumaan, Suomen parhaille kalavesille. Ahvenen kalastus on talvella itselle ykköslaji ja oikeastaan muuten ei ole pyyntimuodolla väliä, että onko se verkkokalastusta vai perhokalastusta, niin kunhan pääsee ulos raittiiseen ilmaan, niin se on ykkösasia itselle. Nykyään myös metsästys on tullut mukaan kuvioihin. Kanalinnun pyynti ja hirven pyynti on itsellä lähellä sydäntä. Hyödynnän saalini myöskin ruuaksi, eli koen olevani nykyään metsästäjä, kalastaja, keräilijä ja hyödynnetään paljon luonnon antimia meidän perheen ruokapöydässä. Ja nykyään toimin myös yrittäjänä täällä, järjestää asiakkaille elämyksiä täältä Lapista ja ilolla oota mitä tulevaisuus tuo. Norolanin tuotteet sai viime kesänä testiin tänne ja sen perusteella miten ne toimi täällä, niin tosi luontaisesti sitten syventänyt yhteistyötä Norolanin kanssa ja päässyt tuottamaan sisältöä heille täältä pohjoisesta. No niin, levisin tuo syöttipakka tonne. Onneksi ei ole eläviä nuo madot. Eivät luikertele karkuun. Mä laitoin tommosen
vihreän liukupilkin ja sitten tommosen pienemmän morrin. Katsotaan miten meille näitten kanssa käy. Vieläkö ne ois kalat siellä? Kaikenlaista. Nyt on. Ihan mukava kala taas. Toimii tuo vihreäkin liukupilikki. Nämä Norolanin tekomadot on ollut kyllä meikälle positiivinen yllätys. Mulla pari kertaa viime talvena kävi sillä, että unohtui toukkapurkki jääkaappiin ja pikkusen raolleen, niin oli vaimo tyytyväisenä, kun siellä uuskenteli 100 matoa yhtäkkiä siellä jääkaapissa. Näitten kanssa ei ole kyllä sitä ongelmaa ollut. Toinen asia, ei tarvii joka pilkkireissun jälkeen ottaa matoja pois koukusta, ettei lähde haisemaan. Että pystyy valmiiksi virittelemään kaikki matoja myöten koukkuun, että ei tarvii näppejä jäädyttää sitten täällä järvellä enää. Jos ei sitten käy tällä lailla justiinsa, että kaadat ton kipon tonne noin lumihankkeen, niin jäätyy ne näpit nimittäin. Mulla ei tässä jäänyt varaa akku kairaankin. Mitenhän me siitä selvitään? Pitää koittaa löytää mahdollisimman nopeasti sitten nuo kalapaikat. Nyt tarvii montaa reikää tehdä. Oli. Otetaan pieni hetki vielä tässä kalastusta ja vaihdetaan sitten tuohon 5 metrin vetteen, jos ei näy enempää kaloja tässä. Joo, hiljeni tämä paikka. Seuraava spotti. Ei tultu kovin kauas tosta, mutta katsotaan jos tässä olisi vettä. Mulla on tosiaan vaan 1 akku matkassa. Ja tässä on virtaa 2-pykäläinen. Josko me tämä reissu selvittäisi tällä vielä. .6 on tässä. Heti on joku kala tuolla pohjoissa. Äsken tuli tällä vihreällä liukupilkillä, niin eiköhän me jatketa sillä. 3,6 metriä on tässä vettä. Tässä syvyyskartta näyttäisi, että tässä olisi järjestää 5 metriä, mutta se on Inarissa hankalaa tuo syvyyskarttojen lukeminen. Se aika paljon muuttuu tässä vuoden ajan mukaan, miten ne laskee tuosta paatsioista vettä. Että sieltähän tulee heti kaloja. Hyvän tuntunen tärppi oli. On heittämällä päivän isoin ahven. Koitetaanpa saada lisää. Siinä on paljon kallaa nyt. Taitaa olla päivän 4. Kauanhan meillä olisi mennyt aikaa. Mutta heti oli kaloja tässä reijällä. Se on hyvä merkki. Nyt ampuu vastaan taas kalaa. Tässä on tosi aktiivista kalaa. Niin syvyyskäyriä on aika hankala tulkita täällä Inarilla, koska paatsioista juoksuttavat vettä niin paljon, niin se vaikuttaa aina tosi paljon näihin syvyyksiin. Ja sitten täällä saattaa yhtäkkiä tulla esille jotakin piilokareja, kun vesi on laskenut niin paljon. Mutta nyt on paljon elämää kyllä tuolla. Mulla on lätkän luokse on noussut kaloja ja sitten mulla on tuossa morjalla joku kala. Nyt on vähän pienemmin sortti. 5. kala. Nyt on taas pikkusen paremman oloinen kala tuossa luotaimessa. Vietäpä ihan paikalla. Toinen nousi lätkälle. Ihan hyvän tuntunen kala taas. No ei mikään älyt. Kyllä tästä filet tekee. Oliko jo 6. kala?
Sieltä pari kalaa tuli taas tässä välissä ja numero 8 oli sen verran pieni, että pääsee takaisin. Ai et. Hyvin tuo tuntuu toimivan tuo vihreä liukupilkki täällä. Aika paljon tuo pienempää kalaa, että pitää kohta koittaa, että kun mennään tuo vaan syvemmälle, että olisiko siellä ne isommat. Tässä on kyllä määrällisesti tosi paljon kalaa nyt tässä kohtaa, että harikolle on matkaa 50 metriä ja tässä on niinku ahventa tosi paljon. Ja vähän araksi kalaa ja kaverit on vierestä lähtenyt, niin koitanpa vaihtaa valkoinen mato tähän. Menettikö se tämä oranssi mato tehonsa tuli? Testataan vaihtaa madon väriin. Nämä on kyllä niin hyvännäköisiä matoja, että harvoin näkee. Kultakoukku ja tommonen pikku värikoukku siihen perään matoon. Oranssimato toimi hienosti tähän asti, mutta nyt näyttää sille, että vähän hiipu tuo ottihalut siihen, niin koitetaan tämä valkoinen nyt. Rupes vähän tuulemaan täällä. 5 astetta on pakkasta ja vähän tuuleskelleen. Tää melkein tumppuja pitää kädessä. Heti löysi kalat ainakin paikalla. Menipä syönti hiljaiseksi. Sai vielä ainakin yhden reijän tehtyä. Testataan siitä vielä. Jospa nyt olisi lähempänä 5 metriä syvyys. No niin, 4,7. Nyt näyttää hyvältä. Nyt löytyy syvempää vettä, mutta ei ole kyllä ollut mitään elämää tässä. Selkeä menen tohon takaisin tonne. Heti kun meni sanomaan, niin eiköhän me saa hauki jäällä. Joo. Makia. Pistin jikin tonne noin ja puoti vähäsen, niin lähti hauki tuolta nousee ja tuosta ampui kiinni. Sitten pieni hauki. Nätisti. Mä taidan ottaa tuonkin ruuaksi noitten ahvenien kanssa. Semmonen pieni. Katsotaanpa olisiko siinä jotakin muita kaloja nyt kun tuo hauki saatiin tuolta pois. Viimeistä paria kalaa se nyt huutais. Mä tulin takaisin tähän 3,6, mistä mä sain nuo aiemmin hyvin kaloja. Mä nyt luotan pelikirjaan tähän ensimmäiseen ottivehkeeseen, minkä mä eka kerralla laitoin. Ja siellä on tonne pieni morri päässä. Mä ite tykkään jättää koukun näkyviin tosta morrista. Varsinkin kun ahvenen pilkinnästä en oo isoa eroa huomannut, jopa paremmin toimivaa ja tartuttavaa sitten. Paljon on kuullut niistä, että ne porukka laittaa koukun piiloon. Laita kommentti, että tykkääkö laittaa koukun piiloon vai näkyville. Nyt on paljon muita kalastajia. Siellä on pari. Tuossa kävi kelkkaporukka äsken. Tuossa on lähellä kanssa. Tää Joensuun selkä on kyllä siitä helppo paikka tulla. Tuossa Veskoniemen kalasatama. Siihen pääsee autolla ja sitten vaan näissä olosuhteissa on mukava köpötellä tänne jäälle. Siellä niitä kaloja pyörii, mutta on kyllä niin passiivisina, että taitaa meikällä loppua pelimerkit noiden pyytämiseen. Mukava päivä kaikin puolin kyllä ollut. 9 kalaa sieltä nyt on noussut ja yhden vielä kun saisi sitten jos 10 täynnä. Niin täällä muuttui keli aika radikaalisti ja kalasyönti loppui kokonaan. Kyllä meille kävi nyt sillä lailla, että jäi tuo viimeinen kala saamatta. Mutta mukava päivä järvellä tuli vietettyä ja mulla on tarkoitus tälle keväälle vielä tehdä jaksoja ahvenen pilkinnästä, harjuksen pilkinnästä, ehkä raudun pilkinnästä, siian pilkinnästä. Niin napakkaa ihmeessä kanava tilaukseen, niin pääsette sitten matkaan noillekin reissuille. On kyllä hyvä esimerkki taas siitä, miten nopeasti voi olosuhteet muuttua täällä. Se oli sellainen reissu. Jos sillä on joku semmonen, joka miettii, että voisiko Inarijärvelle päästä jotenkin pilkille tai retkeille tai muuta, niin meiltä löytyy tommonen 8 reki kans täältä
niin ei muuta kuin tonne Arctic-Kitesiin yhteyttä, niin jeisaillaan kyllä täällä päässä. Ja se on kyllä nätti lähtiä. Helsingissäkin äkkiä tulee 1,5 tuntia lentokoneella, niin oot täällä Ivalossa. Ja se mikä täällä Lapissa on hienoa, niin tuo luonto hyppää aina välillä ihan syli. Kattokaapa tätä. Se riekot on puussa, niin se luppaa yleensä seuraavalle päivälle lumisadetta. Tämmöisen on joskus kuullut.